Noniin. Tänään kokeillaan muutamaa erilaista kombinaatiota makuupusseista. Miten ne toimii keskenään? Mahtuuko niiden sisään? Ottaa 2 pussia ja yrittää asettautua mukavasti niihin sisäkkäin. Eli 2 makuupussilla. Ja tietenkin tulee kerroksia 2 kappaletta. Sillähän tarkenee sitten paljon kylmemmässä keissä. Joo. Mutta se, että tälleen kun ei ole niinku mikään pikkupoika, se on eri asia. Mahtuuko ne 2 makuupussia sisäkkäin? Kokeillaan. Tässä on ekaksi Vikingin Warm Peace 3 vuoden ajan makuupussi ja sitten kesämakuupussi. Ehkä en ota nyt housuja pois, niin mennään tälle. Idea joo. Saadaan mahdotettua 2 pussia päällekkäin. Ja katsotaan miten lämpimiä. Tai no, vaan ne nyt sisällä lämpimiä totta kai. No. Ja näähän on molemmat pitkiä pusseja, niin tännehän mahtuu vaikka sitten tavaraa sisään. Ja autotilaakin. Se, että miten tässä saa näppärästi sitten molemmat vetoketjut kiinni niin, että ne lämmittää, niin sehän se mielenkiintoinen on. Voi tässä vaiheessa sanoa, että on tää ainakin lämmin. Muistaakseni kesämakuupussi riittää lähelle 0. Itse on nukkunut vissiin +2 tällä. Ja 3 vuoden ajan makuupussi taitaa olla. Olikohan peräti -9 asti vielä ihan toimiva. Joo. Tää, että miten tän saa loppuun asti tän noskarin täältä, niin sehän saa aina sen hankalin osuus. No. Vielä sitten saa pään tuohon sisälle. Joo. On tässä se pieni haaste, että pystyy tosiaan sitten häsmäämään tämän riittävälle setille. Tässä on tää kaula-aukko ja sitten vielä erikseen pääaukko. Niin. Tuolla on toi toinen. Joo. Ja. Ok. Nyt kesämakuupussi on itse asiassa vielä auki. Ja nyt se saa niinku melkein kiinni. Joo. Ja sit kun tän pääaukon tästä saa aika pieneksi, niin tää on ehkä vielä semmonen ihan ok ja täytyy sanoa, että tää on lämmin. Ainoa, mikä tietenkin suositellaan, että kun on 2 makuupussia päällekkäin, niin komposiittipussi tulisi
komposiitti täytetty pussi päälle ja sitten untuva pussi tänne sisälle. Nämä oli molemmat nyt untuva pussi. Mut on lämmin, kyllä. Mut vois toimia.